Tere. Vähän kuumeista päivitystä, mutta on mulla oikein asiaakin. Siellä on tietäjiä. Tämä on Valamet 359. Tämmönen näin. Tämmönen vesipumppu. Niin kertokaa mulle, kuinka tää lähtee purkautumaan, kun tähän pitäisi laakeri saada vaihdettua. Ihan vaan tämmönen avun pyyntö. Siellä on varmasti jotakin, jotka tietää tästä. Jotakin. Tässä on laakeri tosiaan sökö. Ja... Täällä on niinku täällä... Näissä on kierteet näissä pienemmissä reijissä. Eli vois nyt ajatella, että ne jotenkin liittyy tuohon. Jotenkin ne nyt liittyy tuohon, että kuinka tuo lähtee tuosta purkautumaan, mutta kun mä en oikein päässyt niin kuin jyvälle, että miten tää nyt niin kuin oikein pitäisi tehdä. Eli jos siellä joku tietää Valamet 359, voi olla tietysti, että tätä on muissakin malleissa, mutta 359 tuosta vesipumpusta, niin kertokaa se mulle, kuinka tämä lähtee pärköämään. Eli kuinka saan puretuksi tämän näin? Semmonen ihan yksinkertainen kysymys. Mä oon yrittänyt katsoa, että onko täällä jotakin lukkorengasta jossakin välissä, mutta kun ei oikein olevinaan näy. Tämä on kuitenkin niin kuin yhtä puuta tää siivapyörä ja tää alumiininen, tai tää on niin kuin jotain valua, niin tää siivistö, siivikko, mikä se tuo nyt sitten onkaan. Niin. Nää on nyt ainakin niin kuin yhtä puuta. Eli jos tiedät, kuinka tämmöiseen saa purettua, niin kerro mulle ennen kuin mä lähden itse tätä särkemään. Kerro kommenteissa esimerkiksi. Tai vaikka WhatsAppissa 0456710821 esimerkiksi. Ihan kuinka vaan. Kiitoksia.